Se, joka näkee Mustanaavion silmät, on kuoleman oma. Mustanaamio! Mustanaamio. Tuolla noin. Tuolla. Just tuolla. Niin. Tsiikkaa. Olis Devil mukana? Oli. Ei tiedättäis mitä, se on Kalerven rikkaan mies tuo mustista. Jos me saadaan ryöstettyä se, silloin aina vähintään 50 000 mukana. Kultautupaatte ja kaikki. Ja sen jälkeen meidän köyhät päivät on ohi. No niin. Okei, jee. Matrix. Mitä tämä nyt me tehdään väijytys ja ryöstetään toi äijä. Ryöstetään se. Eli Matrix, sä menet ton puun taakse. Se. Jack, sä menet ton puun taakse. Ai. Ja mä menen tonne kannon taakse, okei? Kuules, kulta kuuluu kukkuluuru Dianalle. Kulta kuuluu Kaliksen Kongolle. Jack! Onks elossa vielä? Jack! Tästä ei tunnu yhtään mitään. Pakko turvautua viimeiseen salaiseen keinoon. Taikatapuriin! Paina on kivi. Paina varmaan ainakin 100 paunaa. Vain 10 rommilaatikkoa ainaskin. Tuplasti päällä. Painaako kivi? Siinä on lujasti. No niin, tutkitaan toi jätkä. Tutkitaan, onko siinä mitään. Hei, mitä täällä on? Täällä on jotain. Hei, Jack, tuu kattoo. Mitä täällä on? Täällä on rahaa ja sikana jää. Kattokaa! Matrix, kato! Me ollaan rikkaita! Tää lisää. Jack, Kato, mitä? Kultaa! Jee! Kultaa! Me ollaan rikkaita! Hää! Kultaa! Jee! Kattokaa, hyvä! Ai Fiinaa nyt juhla! Ai!
Anna mullakin koko rommia vaan. Meillä on rahaa, Mä olen rikkaita, kattokaa. Herätys! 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 Poltetaan se. Poltetaan tää. Poltetaan! Okei, haetaan lankkuja ja puita, millä mä saan tulelta jätkä. Sun säppii mies vaan. Joo, mä sytytän niitä. Venä vähän, mä Oota, Kulla. mä haluun mustanaimion naamio itselleni. Joo, ota pois se. Ota. Se, joka näkee mustanaimion silmät, on kuoleman oma. Häh? Bullshit. Come on, man. Älä koske niihin. Ota pois ne. Mä otan. Älkää nyt koskeko niihin. Ei. Aurinkolasit. Mitä ihmettä? Ota pois. Ota nekin pois vaan. Ota. Mennä. Ei voi. Taas uudet. Eiks näistä tuu loppu ollenkaan? Kumeja. Kumeja. Kultaa silmissä. Kultatupaatteja. Kuusenkäpyjä. Ja vernuilääkin. Mitä? Käpyjä.